Ja voitaisiin pieni ajatusleikki tehdä siitä, että miten te näkisitte, että millaisena maatalouspolitiikan, vai pitäisikö puhua ruokapolitiikan, niin tulisi olla, jotta se palvelisi paremmin ympäristöä ja se olisi myös kannattavaa sitten viljelijöille tarjolla. Joo, no tuohon aiheeseen sen sinänsä helposti voi modifioida. Ehkä Kimolle vaan se vielä, että tietysti ympäristöjärjestöt tarkastelee sitä maatalouden ympäristökysymysten kautta ja kyllä mun mielestä niin kun Suomessa luonnonsuojeluun liittyen mainostavat ja muut tahot on niin kun luomun erinomaisuuden niin kun mun mielestä riittävästi myöntänyt. Ehkä sitä voisi nostaa vielä enemmän, mutta kyllä se suuri haaste on se, että miten se kaikki muu tuotanto saadaan niin kun mahdollisimman luomuksi ja sen takia se fokus on sit vähän enemmän siellä. Tähän, että minkälainen niin kuin ruokatalousjärjestelmä niin kuin sit ratkaisisi näitä ongelmia, niin siellä tietysti on niin kuin, sekä ikään kuin, tai että kysymys on tietysti niin kuin siitä loppukuluttajasta, käyttäjästä, joka sit kuitenkin aika paljon, niin kuin täällä on mainittu, laitosruokailut ja suuret keittiöt, niin suomalaisen nauttimista aterioista aika suuri osa tulee kuitenkin itse asiassa sellaisen keittiön kautta, jossa niin kuin jonkun tason poliittinen päätös ikään kuin ohjaa sitä, että mitä se kuluttaja syö. Mutta tämä Veras-tutkimushanke, joka me varmaan kaikki tietää, Baltic Ecological Recycling Agriculture and Society, joka on linjannut sitä, että miten Itämeren alueen ravinnekysymykset ratkaistaan maatalouden kautta, niin siellähän on laskettu niin, että lihan kotieläintuotteiden kulutuksen laskeminen noin 80%, loisi semmoisen ruokatalousjärjestelmän, jossa ruoka pystytään tuottamaan niin, että ravinteet kiertää paikallisessa systeemissä. Ja se oikeastaan niin kuin silloin, kun tiedetään, miten suuri osa meidän nauttimista aterioista tosiaan tulee siellä niin kuin julkisten keittiön puolella, niin sen tyyppiset päätökset, mitä Kööpenhaminan kaupunki on tehnyt, Tarja mainitsi, se on ratkaisu, ja jos ajatellaan nyt vaikka meidän palmia täällä Helsingissä, niin täällä ympäröivällä alueella Uudenmaan maaseudulla, ehkä niin kuin Etelä-Hämeen ja Pohjois-Viron maaseudulla, niin kyllä löytyy se raaka-aine, joka pystyttäisiin jatkojalostamaan täällä paikallisesti, jos lasketaan mukaan särjet ja muut roskakalat tuosta niin kuin kalastusvaliokunnan toimialueelta, pystyttäisiin sekä työllistämään, luomaan uusia työpaikkoja, että sitten vastaamaan näihin ympäristökysymyksiin. Mutta edelleen siinä on vaan se, että ne niin kuin poliittiset päätökset pitäisi uskaltaa tehdä, ja silloin kun ne tehdään ja vaikutetaan näiden isojen keittiöiden systeemeihin, niin silloin markkina seuraa perässä. Kun se kysyntä kasvaa, niin silloin tuotantoa tulee, ja kun tuotantoa tulee, niin vähitellen myös hinnat laskee, jolloin sitten niin kuin kuluttajalle se luomutuotteen valinta ei tarkoita sitä, että menee Ethan Joesta ostamaan 7 € leipän, vaan sitä, että kuten oma maalta, niin sitten saa sen niin kuin reiluun hintaan sen saman leivän ja vaihtoon kaikki korkeilu. Kolme asiaa. Ensinnäkin niin ruokahävikki on hirveän suuri. 1/3 maailman ruoasta menee hävikkiin ja 1/2 Euroopan ruoasta, ennen kaikkea Euroopassa kotitalouksien ruoasta. Ja Oxfam on tehnyt sellaisen arvion, että jos ruokahävikki olisi maa, niin sillä olisi maailman 1/3 suurimmat hiilidioksidipäästöt. Ja sitten FAO on arvioinut, että se maan pinta-ala, joka menee ruokahävikin kasvattamisen, niin se on Venäjän maapinta-alan ja Kanadan maapinta-alan välillä. Siis se on siis melkoinen maapinta-ala, joka tällä hetkellä tuotetaan. Ja kun puhutaan tästä, että ei voida energiapeltoja tehdä, niin jos tämä ruokahävikki olisi jotenkin edes vähentynyt, niin se olisi ihan hyvä. Toinen asia, me kannatan näitä lyhyitä ketjuja. Ja 3. asia sitten, että Suomessa maataloustutkimus. Mä haastattelin MTT-tutkijoita tästä luomusta ja
ne sanoi ihan avoimesti siinä tilanteessa, että oli vuosi puolitoista sitten, että tutkimus on ollut ideologista. Se on lähtenyt tavanomaisesta ja sen tehtävä on ollut osoittaa, että luomu ei ole kannattavaa, ympäristöystävällistä eikä parempaa. Ja tämä tutkijat sanoi ihan avoimesti, heidän lähtökohta oli MTT:ssä, että luomu on puuhaata viherpiipelystä ja ei mitenkään tuettava. Mä toivoisin, että suomalainen maataloustutkimus tulevaisuudessa voisi olla vähän enemmän puolueetonta, että ei lähdettäisi tällä lailla yhtä tuotantoketjua vaan tukemaan. Tämä hevoslihaskandaali on osoittu. Hevoslihassa ei ole mitään vikaa. Laadukasta ja hyvää. Mutta tämä skandaalihan johtuu siitä, että meidän säännöt alkuperäismerkinnästä on äärimmäisen huonot tietyllä alueella. Ja tämä ei palvele kyllä. Sen me tiedämme 100-prosenttisella varmuudella, että jokainen ihminen, joka itse ostaa ruokansa ja itse valmistaa sen, haluaa puhtaita tuotteita. Hän haluaa myöskin tietää, mistä ne tulee. Ja juuri siitä syystä markkinat jossain vaiheessa halusi mahdollisimman epäselviä alkuperäismerkintöjä, koska se on kilpailuetu. Ja me joudumme palaamaan tähän asiaan vielä aika rajusti, koska Euroopassa mehän tiedämme, että aikaisemmin jo tämä landgrabbing oli Afrikassa ongelma, nyt Rehi on lähtenyt. Hän tietää tämän paremmin, mutta landgrabbing on jo siirtymässä Eurooppaan. Siis Itä-Euroopan maissa landgrabbing on menossa ja se tulee ehdottomasti johtamaan siihen, että markkinavetoisilla organisaatioilla tulee olemaan tahto hälventää alkuperäismerkintöjä. Meidän pitäisi siirtyä ikään kuin viinin tuotannon alkuperäismerkintöihin, koska nehän on absoluuttisen erittäin tiukkoja. Jos vaan päästään listalle, että on viinituottaja maa ja Suomi ei. Mutta tällä voitaisiin päästä, niin kuin sillä esimerkillä voitaisiin päästä eteenpäin ja se olisi ihan hyvä kokeilu. Sitten lopuksi tässä vaiheessa meillä on sosiaalinen ongelma. Me tiedetään myöskin yhtä 100-prosenttisella varmuudella, että mitä heikommat sosiaaliset olot, sitä huonompaa ruokaa syötti. Ja sitä vähemmän sulla on kiinnostusta miettiä tässä suuhun. Siis eteenpäin sillä tulajaolla, mitä meillä on kehittynyt viime vuosikymmeniä. Kyllä meillä on iso ongelma tulossa, joka varmasti sitten jossain vaiheessa tulee ja lääketieteellisenä ongelmia. Meidän pitäisi saada ruoan arvostusta vähän ylemmästi. Ei kukaan enää puhuisi, että menee mättöä ostamaan R-kioskelta, vaan jos ruoalla olisi se arvo, mikä sille oikeasti kuuluu, niin silloin myös ruokahävikki varmaan pienenisi. Ja joku sanoi mun mielestä viisaasti, että luomuruoka ei ole kallista, vaan arvokasta. Poliittisten päättäjien pitäisi myöskin tajuta se, että ruoka on arvokasta ja kunnissa, siellähän ratkaistaan se, että mitä syödään kouluissa, sairaaloissa, päiväkodeissa ja niin kuin siinä täytyisi satsata siihen, että ruokaan pannaan semmoinen rahamäärä, mikä kuuluu pannaan, että saisi sitten kouluissa ja vanhainkodeissakin kunnollista ruokaa. Että tämä vanha sanonta, että joku tuote on aina hintansa väärin, että se koskisi ruokaa eikä viinaa. Kyllä, ja se, että julkisiin keittiöihin saataisiin lisää luomuruokaa, niin siihenkin me ollaan mietitty tämmöistä hankintaosaamista. Nythän hankintadirektiivi on kai valmis ja ruvetaan tekemään kansallista lainsäädäntöä, niin siinä pitäisi tuoda esille
se, että näitä laadullisia kriteereitä voidaan vain nytkin jo käyttää, mutta sitten se, että se hankintaosaaminen siellä paikallistasolla olisi nykyistä parempaa ja olisi rohkeutta siihen, että mietittäisiin, mitä me halutaan. Ja tosiaan, että päättäjät antaisivat myöskin rahaa tähän. Ja sellainen, mitä me ollaan niin kuin ajateltu, Luomussahan tällä hetkellä monia tämmöisiä, varsinkin elintarvikkeita valmistaa aika pienet yritykset. Ja että he saisivat näitä tuotteita paremmin markkinoille, niin me ollaan mietitty sitä, että miten voitaisiin lisätä neuvontaa elintarvikelainsäädännöstä ja hyvistä käytännöistä. Tämä niin hankintaosaaminen ja elintarvikelainsäädännöstä osaaminen, niin se voi myöskin auttaa sitä, että saadaan julkisiin keittiöihin luomuruokaa. Nyt lyhyesti aika otetaan tässä meille jo vähän ylittyäkin, niin Anne ja Janne. Ihan unohdin. Tai siis jos mä nyt saan mainostaa, kuten Kimmo äsken kysyi, niin me ollaan esimerkiksi tehty Natyramio tämmöinen Yrjuudentin Burden, joka on tämmöinen globaalista maataloudesta, ja siinä todellakin puhutaan tämän luomun puolesta ja myös niin kuin kaikki nämä ongelmat, ja tämä on lähetetty kaikkiin ruotsinkielisiin kouluihin. Ja sitten on tehty tämmöinen Bundessa Miljöborger, ja se on niin kuin tämmöinen niin kuin meidän niin kuin tämmöinen että meidän indeksis. Tämmöinen, niin kuin, mitä me haluamme, tämmöisiä erilaisia juttuja, niin kuin, mitä olisi hyvä maataloudessa ottaa huomioon, niin tämä on lähetetty erilaisille vaikuttajille, jotka voi vaikuttaa tähän maatalouden, niin kuin, tähän tukiuudistukseen. Ja tässä esimerkiksi on paljon myös luomusta. Et, kyllä me olemme yrittäneet, ja mun mielestä tämä on semmoinen asia, mitä on tosi tärkeä muidenkin yrittää. Ja, mä en ihan muista enää sitä kysymystä, mutta että meidän mielestä yksi tämmöinen tosi tärkeä juttu luomussa on se, että siinä on nämä kierrätysravinteet ja muuta. Ja siinä on yleensä niin kuin, tämä kotieläintuotanto ja kasvituotanto niin kuin, lähellä toisiaan ja siinä ne ravinteet kiertävät. Että sitä pitäisi saada, niin kuin, yksi iso ongelma Suomessa ja muuallakin on se, että se on niin kuin, se kotieläintuotanto ja kasvituotanto on eriyttyneet, tai siis ne on erillään toisistaan ja siitä syystä sitten tulee niin kuin tietyllä lailla liikaa lantaa ja sitä dumpataan niin kuin liikaa pelloille ja sitten ne lähtee ne ravinteet sieltä pois ja niin poispäin. Että tämä on tämmöinen yksi tärkeä juttu, joka on niin kuin semmoinen, mitä nyt aika paljon niin kuin poliittisesti, tai aika iso poliittinen kysymys, koska tässä on ollut myös tämä maatalouspolitiikka ja tämä tuet aika paljon niin kuin ohjaamassa sitä siihen, että tosiaan meillä on nämä niin kuin erillään nämä eri tuotantomuodot. Ja kyllä se on semmoinen, ja toisaalta niin varmaan se on, että kyllä niin kuin, tässä on puhuttu paljon siitä, että miten tämä luomutuote ja ihminen kohtaavat, niin mun mielestä kyllä se on tärkeää, että tosiaan ne on nyt tullut ruokakauppoihin ja vielä enemmän tulisi niin kuin tavallisiin ruokakauppoihin, koska sieltähän iso osa ihmisistä kuitenkin niitä tuotteita ostaa. Ja Ruotsissa on vist ymmärtääkseni tällä hetkellä semmoinen aika iso niin kuin panostus tähän luomuruokaan. Se on se ruotsinkielinen tai ruotsalainen tämmöinen ympäristöjärjestö, niin ne panostaa ja nyt niillä on iso tämmöinen mainoskampanja tästä ja kertoo, että mitkä on ne tuotteet, jotka ainakin kannattaa ostaa luomuna ja miksi. Ja ne on niin kuin kertonut, että mitä nämä niin kuin syyt on, että miksi pitää luomua ostaa ja niin poispäin. Että kyllä ehkä meilläkin tarvitaan tämmöistä kampanjaa ja sitten siellä oli vissiin semmoinen esimerkki, että jossain kaupassa oli jopa laitettu niin, että tässä on myrkkibanaanit ja tässä on niin kuin nämä terveelliset banaanit, että se kuulostaa mun mielestä ihan hyvältä tempaukselta.